Meillä on täällä hieno uutistudio. Joskin aika pieni, mutta kyllä tänne hyvin mahtuu. Hämeen uutiset. Parhaillaan käymme mediakurssia. Kokous on. Tulevaan johtoryhmään perjantaina aihetta otetaan vastaan ja virkistystunti järjestetään. Kevään teemaviikko. Julkikset. Mitä vammaisuus on? Nimitysuutisia. Markus on nimitetty uudeksi kaupunginjohtajaksi, koska forssalainen terotti. No, mitäs mieltä olet uudesta nimityksestä? No, aikas hieno ja meidän pistää toimintakeskuksen ihan uuteen kuosiin, eli uutta kehiin, niin kuin sanotaan. Meidän uudistaa toimintakeskuksen toimintaa täysin. Suorastaan loistava ajatus. Joo. Ja haastatellaan täällä tätä kauniimpaa puolta olevaa daamia. No, varautistoimittaja otaksuisin. Kyllä, muista tuntuu, kyllä. Täällä juuri erättiin uudistuksia. Mitäs kaunis rouva haluaisi uudistaa? Uudistan tämän Hämeen uutisen kautta, Farson uutisen kautta. Siis ei Hame-uutisia, vaan Hämeen uutisia? Ei Hämeen uutisen edelleen. Kiitoksia. Kiitoksia. Siinä kaikki tällä kertaa.